Hyvää päivää, katsojat. Tästä sitä taas ollaan. Bussem on päätynyt takaisin Forssan linja-autoasemalle. Edellisen videon systeemit eivät ihan menneet putkeen. Ja tänäänkin minulla unohtui kyllä kuvata ihan alkupätkä. Tähän tulin juuri tänne tyykikyydillä, joka ei siis näy tässä videolla ollenkaan, koska en muistanut kuvata sitä. Edellisen videon outro on siis kuvattu juuri ennen tämän videon introa. Eli siis nämä kaksi videota ovat putkeen kuvattuja. Ja luultavasti tulevat julkaisuunkin samanaikaisesti. Mutta joka tapauksessa, tai no ehkä pieni viive tulee toiseen videoon. Sellainen, että ensimmäisen ehtii katsoa ennen kuin toinen tulee. Mutta joka tapauksessa tänään mennään Turkuun. Ja me menemme sinnepäin bussilla. Mutta takaisin me tulemmekin junalla. Mikä tarkoittaa siis sitä, että meidän täytyy taas käyttää hieman. Meillä on taas pieni ongelma sen kanssa, että miten me pääsemme takaisin tänne linja-autoasemalle, tai siis tänne Forssaan takaisin, koska minun tarvitsee siis. Ongelman on kyllä jo ratkaisu. Minä olen jo järjestänyt itselleni autokyydin takaisin, mutta joka tapauksessa tämä bussijuttu. Bussilla pääsee ihan mukavasti. Ja meillä on taas popikoihan mukana tässä videolla. Mutta siis tällä kertaa meillä on paljon enemmänkin kuin pelkkää linja-autoilua. Vaikka linja-autokanavalle tämä tuleekin. Tai no ei meillä välttämättä edes paljon olekaan enempää, mutta suurin osa tästä on linja-autoilua, joten tämä tulee linja-autokanavalle. Ja tässä on myöskin mukana yksi käynti määkkähillä. Eli siis tässä tulee nyt kaksi bussivelogia, jotka siis. Tässä on siis kaksi bussivlogia, jotka tulevat tähän jälkeen YouTubeen. Sitten kun ensimmäiset katsojat ovat oletettavasti ehtineet katsoa ensimmäisen bussivlogin, joka siis kuvattiin pääosin eilen, niin sitten tuolla muuten taitaa mennä taas tyykikyyti. Tuolla bussilla minä siis tulin Koivukadulta. Mutta hetkinen, mitä se tänne tulee? Tällä tapahtuu jotakin outoa nyt. Onko sillä joku tauko nyt? Vai onko se jättämässä jonkun pois? Joka tapauksessa. Tilanne on nyt se, että hetkinen, tuolta tulee meidän bussimme taas sitten heti tyykikyydin jälkeen. Eli siis tuolla bussilla tuossa minä tulin siis tänne asemalle. Ja tuolla minun taas on tarkoitus mennä Turkuun.
Ja mitähän muuta vielä. Eli siis, mutta nyt hypätään sitten voimaan kyytiin. Eli siis, lippuvain esiin, nyt se putosi. Mutta siis tuosta tulee Turkuun menevä bussi. Niin päästään tästä mukavasti sen kyytiin. Ja siis tässä on nyt niiden bussimme ja nyt sitten odotellaan, että päästään sen kyytiin. Tuolla tapahtuu. Mikä on tuo? Täällä menee ilmeisesti joku vanhempi bussi. Hetkinen, tuo ei ole kyllä naisen, vaan ovat sen näköinen. Minusta tuntuu, että tämä on vain uudelleen jätty hieman. Se on ollenkin sama, mutta se on vain, siihen on vain teipattu, joita on ne muistuvat. Eli tällaista. Tällaista voiman on meneillään.
Kohta tulee ohin bussi nyt. Tulee voimaan huomaan koko matkaa tätä, mutta luultavasti ainakin tuohon lyhyitä pätkiä, esimerkiksi Kymppitielle asti tästä asemalta ja sitten tuossa Soltatieltä asemalle. Sitten kun ollaan Kymppitien päähän, niin siitä sitten aletaan huomaan. Tuo bussi taitaa nyt sulkea tuosta. Niin kun siis tuo oli kyllä pohjin bussi. Helsinki ohi linjalla. Helsingistä tulee. Tuossa se menee. Katkaisen sitten koko videon ja sitten kuvan lyhyitä kiinnostavia kuvittuja. Sen mä saan kohteessa on vähän niin kuin kiinnostavuutta, niin kuvan tässä. Sen maistopuhtajuista.
600 metrin päästä käänny oikealle nuolemon portti. Käänny oikealle nuolemon portti, sitten käänny oikealle nuolemon tie.
niin nyt otin kysymyksen ulos tuolta. Nautitus, joo. Sillä sitä ollaan tuhussa. Seuraavaksi tehtävänä on käydä myös kehittää. Koska oikeastaan mennä, että minun kuitenkin teet. Joo, niin nyt voidaan mennä. Seuraavaksi. Sitibussi. Mitä tuo se tuo tuossa? Joka tapauksessa näinkin löytyy ihan muutaman metrin päästä. Se sopii näkyy jopa äsken jo, kun tulin bussina. No, ehkä sopii jopa kannalta. Eli siis... Sitten... Mistä se on sieltä pelkästään? Okei, tässä. Mikä se on näyttäviä tästä yli? Tuossa on siis Hesburger, mutta sinne menee melkein. Me haluamme tuo. Läpi voi. Olet voi hyvät. Sitten me... Näitä liikenne voi olla. Kyllä. Ovi. Näistä vaikka paisaksi. Tässä siis on... Sitten on tuo tikittävä. Toinen ääni. Siis se odotusääni ja se, mikä on. Tuo tikitys on minun mielestäni paljon kovempi kuin toisessa leinen kiinnitys. En tiedä, kun itse, mutta jotenkin... Kun Espoossakin taisi itse asiassa olla tikittyviä poteloita, ja sitten Helsingissäkin on tää kaupunkiseudulta, kun tulen, niin nuo tikitykset ovat ehkä sen takia hyötyä minun mielestä. Sitten voisin tästä vielä toisin tästä. Tämä on neljäsiin minun bussi. Nyt pääsee tästä yli. Ja sitten... Syötyä lounas ja seuraava kohde on linja-auto. Niin, mennään tästä siis johonkin. Mennään vaikka tuonne pysäkille ja tutkitaan nyt mihin suuntaan sieltä menee bussi. Eli siis... Tarkoituksena olisi jossain vaiheessa mennä myös autotieasemalle, mutta vielä ei voi mannella sen aika. Joten... Asetetaan tuonne... johonkin, ja sitten... Katsotaan, mitä bussi on tulossa. Siellä on ehkä vähän muitakin yllättyneitä. Kuvan. Sitä ehkä ottaa tuo. Tätä tukaan vielä. Tiedän tehdä tuo. Nyt pystyy alkaa toisi.
Lahtiskala. Ja tuossa menee toinen. Tässä mä löin nyt muuten toi pallo itse asiassa. Nimesi on tuo toinen. Kyllä, tili. Sitten mennään johonkin. Ei aavistustakaan, että mihin. Sen YouTube-tajan kuin Slinkonin, koska no siis ainakin omasta mielestäni niin kuulostan vähän samalta pohjaa. Thank you.
tulee semmoinen kohta, jossa kannattaisi ehkä stopata kuvaaminen. Nähdään jossain muualla sitten. No niin, nyt taidetaan myös lähteä takaisin päin. Ja voisin oikeastaan niin jousaseman suunnalla vaihtaa bussia. Iskolan jenkit ovat aika lailla ainutlaatuiset. Lohti Iskolan rintajanoinnissa ne löytää kaupungissa, taisi itse asiassa mulla kahustyyliset penkit. Ellei ne jopa sitten olleet kahusin. Mulla täysin maailma. Hetkinen. Onko se mikään malli niin kuin se? Jos on. Mikä tapauksessa? Minun tarvitsee. Selvittelen maailman asiaa. Nyt näen Venäjän voiman linjaura-asema tai joku sieltä Venäjä. Voi kohde, jossa sitten vaihdan. Nähdään sitten, kun päästään johonkin. Katsotaan asiaa jossain vaiheessa. Nähdään. Kohta voisi olla hyvä aika vaihtaa bussia. Annetaan vaikka nyt tuosta nappulasta. Otetaan kaikki tavallaan. Nyt sitten on hyvä ottaa välittömästi
tuo suunta ja mennä toiselle puolelle odottelemaan busseja. Eli kävellään nyt siis vastakkaissuunnan pysäkille. Sen noinen se, mitä mä oon varmaan osas. No niin. Tällaista siis tiedossa. Eli siis joka tapauksessa nyt tarkoituksena, hei miksi tuo meni noin, joka tapauksessa tarkoituksena on suunnata tuonne vissiin, ja sitten luomme. Mitäs tuolla muuten onkaan? No, ei mennä nyt sinne ainakaan vielä. Suunnataan nyt siis tästä tunnelin. Tehtävänä on siis päästä takaisin Turkuun. Ja sitten kun sinne päästään, niin sitten me voimaan ajamme vielä yhden bussireitin. Yritämme etsiä jonkun bussin vielä. Niin näin. Tänne päin. Tuossa on se pysäkki. Seisko menee ainakin. Eli minuutin tulee. Eli siis nyt todella lauantai. Muistuttaa aika paljon tuota HSL-systeemiä, mutta joka tapauksessa tuossa on nyt siis meidän olisi niin kuin tarkoitus mennä puutarille seuraavaksi. Oikeastaan istuutua nyt tähän.
tällä lipulla me pääsimme vielä tunnin ajan liikennöimään. Sen jälkeen täytyy mennä odottamaan junaa. Voi voi, nyt se putoaa. Voi voi. Limpe sinä veistäni. Pitelin sitä ja... Kun odotin sarkun, se limpe sinä veistäni. Joka tapauksessa... Tilanne on nyt se, että... Meidän bussimme tulee noin 4 minuutin kuluttua. Toisen suuntaan menee nyt bussi. En mä täysin voi, missä nyt olen. Mutta jollakin bussilla. Voi hyvä liittyä. Missä tämmösiä tsekkoja liittyä? Eipä näy enää. Kaupana tuossa suunnassa varmaan menee. Tie Espoosen hetkinen pysähdymme sinne bussiin. Eli siis.
oikeastaan voi koko meidän video nyt tässä kohdassa. Nähdään ne jossain paikassa vielä. En tiedä missä nyt mennään, mutta nuo pysäytysnappulat ovat omasta mielestäni aika. Joten nyt se voisi liittyä asemalle. Eli siis ainakin kuulen siis niin. Thank you.
Mitä tuut? Mitä muuta täältä löytyy? Tässä on monta laitoja. Yrittäisi selvittää, että mikä linja menisi autotieasemalle, jos menisit seuraavana sinne. Tai no ennen maailmaa ihan vielä meni autotieasemalle, mutta menen vaikkapa tutkimaan, että mitä sinne pääsee. Missä on tehty yksi kysymys. Millä linjalla pääsee sattumaisin tuonne autotieasemalle? Niin. Numero 8, mutta siinä malunisi meni. Mitä? Tää on toisella puolella. Joo. 48. Joo. Okei. Okay. Joo. Kannattaa siis. Hei, tuolta tulee joka siis. Täytyy varmaan hypätä sen kyytin. Mihin joka siis oikeastaan meneekään? Kasilla pelkkää siis. Siis sen vaiheessa rohteasemamme. Tuorista vai sitä lappua? Mä oon tehnyt hyvää mieltä aina, vaan mä oon tehnyt hyvää mieltä. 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 Mä oon tehnyt hyv
Mä oon ensimmäinen tämän vlogin 9502 video klippi ja saimme ostettua ne liput. Eli nyt sitten tehtävänä on käyttää vielä 2 tuntia johonkin. Eli 5 minuutin kuluttua tähän tulee siis Vahissuolle kulkeva bussi. Ja silloin voisi olla ihan hyvä matkustaa vähän pidemmällekin. Matkustetaan vaikka Vahissuolle ja sitten takaisin. En todellakaan tiedä kuinka monta pysäkkiä tästä on Vahissuolle. On tässä jonkin vähän matkaa. Eli eli tutkitaan myös sitten. Itse asiassa tässä on jopa niin paljon pysäkkiä, että ne kaikki eivät näy tuossa. Mutta odottakaapas, käännetään kameraa hieman. Eli siis tässä näkyy nyt nuo pysäkit. Niitä on niin monta, ettei kaikki näy edes tässä. Mutta Vahissuolle on siis hetkinen. Mitä tekee Itäkeskus tässä kaatossa? Itäkeskus on Helsingissä, ei se voi olla pölin kaatossa. Oi voi, teknisiä ongelmia.
Joka tapauksessa... meidän tehtävänämme on nyt siis... odottaa tässä, kunnes... tänne saapuu joku bussi. Ja sen jälkeen me tässä kyytiin. Kuutuhille menevään kasin me emme hyppää. Sitä paitsi siihen on aivan liian pitkä aika nyt. Joten... 32 vahistuolle. Siihen osuu meidän valintamme. Ja... Pidämme sitten tilannetta.
Otetaan taas. Joo. Hetkinen muuten. Oiko tästä? Tästä siihen bussin, eikö se tei sen? Koska en haluaisi ostaa sen takia uutta lippua. Thank you.
on joten... Siis on se lähtiä... No, lopetan nyt hetkeksi kuvaukset. Vähän enemmän häkävelyä tiedossa. Johtuen siitä, että tämän lipun voimassaoloaika meni 10 minuuttia sitten vähän alle. Periaatteessa voisin jäädä nyt huutohilla jo. Vaihtaa toisen bussin, mutta ehkä lisäntä nyt kuitenkin miettiä
tuossa kuuntelin noitteen. Ottaisinko toisen bussilipun vai... Mitä minä tekisin? Joka tapauksessa... Tässä kuuntelin noitteen. Siellä mä en joka tapauksessa pois tästä autosta. Hautatieasemalle minä tämä ei siis ole enää voimassa, niin olen siis voiman joudun nostamaan voimaan uuden lipun, koska tämä meni tämä on 10 minuuttia sitten mennyt vanhaksi. Joo, ota uusi lippu. Joo, oli siis sinne tästä, niin että pystyn sen lipun ostamaan. Tuossa... Astelit. Minä olen noin 15-vuotias. Se on aikuinen. Joo. Seuraavaksi nähdään voimaan junassa tai ainakin hautatieasemalla. Että siihen asti tämä videokuvaus on vähäisen apuvahauksen vuoksi mahdollista. Tämä on Intercity-juna Tampereelle. Pysähdyspaikkaamme ovat Loimaa, Humppila ja Toijala. Ravintolakärry kiertää matkustajaosastoissa. Hyvää matkaa. Bästa passagerare. Det här är Intercity-tåget till Tammerfors. Vi stannar i Loimaa, Humppila och Toijala. En serveringsvagn ambulerar i passageraravdelningarna. Trevlig resa. Dear passengers, this is an Intercity train to Tampere. Our following stops are at Loimaa, Humppila and Toijala. The service trolley will visit the passenger compartments. Have a pleasant journey. No niin, saimme tähän, enimme tähän junaan.
se, mitä minä luulin Hussalon päätepysäkiksi, ei ollutkaan päätepysäkki, vaan bussi jatkoi vielä jonkin matkaa eteenpäin, ja tuossa se taitaa nyt mennä takaisin Hussaloon. Ehdin kuitenkin juuri tähän junaan. Itse asiassa ehdin jopa kulkea junan aikaa hyvinkin päästä päähän. Tässä jäi aivan hyvittävästi aikaa ennen kuin juna lähti. Juna sitä paitsi oli vähän ehkä, olisi lähdössä vähän myöhässä ehkä, en tiedä. Mutta siis jotakin on siis meneillään ilmeisesti, ettei se pääsekään lähtemään aikataulussa. Joka tapauksessa me pääsemme nyt takaisin Forssaan. Tällä kertaa ilman ongelmaa. Joo. Jos olisimmekin itse asiassa myöhästyneet tästä junasta, olisi meillä ollut kai seuraava juna. Tosin hahaa, siinä olisi mennyt hukkaan. Mutta mitä väliä, ne ovat kuitenkin. Ne eivät ole minun hahojani, vaan ne ovat minun huoltajien hahoja. Siis tarkoittaa siis teen tästä asiasta erikseen paljastusvideon vielä tulevaisuudessa. Tässä mainitsen, että vielä etukäteen, että asun siis laitoksessa nimeltä Tukikoti Tasapaino. Ja muita suuria paljastuksia tulee myöhemmin erillisessä videossa. Mutta nämä hahat ovat siis Tukikodin antamia. Tämäkin syy mainitaan tähän asiaan seuraavissa tulevissa videoissa silloin, kun minä paljastan niitä suuria asioita. Ei pitäisi varmaan tällä ihan muuta. Eli kyllä lähtee, niin kuvan tähän vielä nopeutettuna tämän odotusajan jo vähän matkaa sitten tuonne Forssan lähdön jälkeen vähän matkaa vielä. En varmaan kuvaa koko matkaa Loimalle. Ehkä saatan kuvata Loimalta lähdön ja humpilan saapumisen samaan klippiin. En ole lupaa mitään kuitenkaan. Niin siis kumpihan lähtee nyt ensin? Tuo pendolino vai tuo tämä juna?
kuitenkin kai olisi tarkoitus. Jostakin syystä tämä ei nyt pääse lähtemään tästä minnekään. Vaikka sen piti lähteä jo lähestulkoon 5 minuuttia sitten. Kului ovi ääni. Ja nyt koi sulkeutuu. Näiden kaukojunien kanssa vissiin on jotakin ongelmaa useammin. Lähijunat ovat ehkä sillä tavalla luotettavampia. Intensity bond ilmeisesti vähän ovat jollain tavalla huonommin toimivia kuin esimerkiksi SM5-set. Mutta en tiedä, mistä on kysymys. Suomen luotettavin vetuhi on S1. En tiedä, kumpi on sitten luotettavampi, S1 vai SM1. Joka tapauksessa yli 5 minuuttia. Tässä saattaa kestää jonkin aikaa. Tämä tullaan nopeuttamaan varmaan. Eikä lailla kukoutumaan. Nyt lähdetään. Tonne tumulle vai? Joo. No ei
liikuta mekin tästä 1-2 extempo ihan hiki pääse. Päätettiin tuossa kahden jälkeen, kun mäkin mietin, että jos lähdetään sitten huomenna tai maanantaina vastaan. Sitten mä oon tuossa kasvattanut Kokkolaan, tulee junaa tuossa. Se on silloin joskus puoli yhdeksän aikaa. No niin, kuule tuhatta ja sata. Seuraavana Loimaa. Nesta Loimaa. The next stop Loimaa. Thank you.
Minä kuitenkin jäädä samaan lautamalla kuin aina. Minulle on ihan puhelimassa kuitenkin. Tällä puolella ehkä. Ei kun hetkinen, onko se sittenkin tällä puolella. Mä oon nyt heistä on syöntynyt tällä puolella. Ehkä minä arvoin, että tämä olisiko. Tuossa menee sitä paitsi tuo tie. Tuossa ei tule joka, niin vielä näy.
hetkinen, alkoisiko se tästä? Se toinen laitui. No niin, nyt päästään siis huumilan haltatieasemalle. Säädetään ihan kohta. Ei kun tämähän on juuri sopiva paikka nyt. Nyt sitten vain täytyy päästä tuonne. Mutta siis... eipä tässä voimaan muuta. Nähdään tulevissa videoissa. Ja... näkemiin. Odotetaan itse asiassa ennen kuin... lopetetaan nyt sittenkään videota, niin että tuo juna tuosta jatkaa matkansa ja sen jälkeen voimme lopettaa. Että mä sait olla nyt kaikki kunnossa. Muuten, että odotellaan vain, että se lähtee. Taitavat jo odottaa minua, mutta minä haluan nyt kuvata tämän junan. Sen tästä ohi. No niin, hei hei!